Hyvää huomenta ja tervetuloa tähän Valopartnersin järjestämään tietoiskuun. Tänään on tosiaan tarkoituksena käsitellä henkisen työsuojelun asioita käytännönläheiseltä kannalta ja käsitellään sitä, että mikä on omassa työssäni tullut hirveän usein esille on se, että työnantajat on yllättävänkin huonosti tietoisia näistä omista velvoitteista liittyen ikään kuin henkiseen työsuojeluun, joka on kuitenkin sitten ihan yhtä tärkeässä asemassa kuin fyysinen työsuojelu. Ja voisiko sanoa jopa näin, että oikeuskäytännössä tämä myöskin on näkynyt koko ajan enemmän ja enemmän. Ja sen takia ajattelin, että tällainen tietoisku voisi olla ihan tarpeellinen työnantajapuolelle tässä kohtaa. Lyhyesti esittelen itseni. Huomasin, että siellä on linjoilla uusia naamoja myöskin, niin tosiaan asianajaja Aleksa Kavasto, työsuhdeasioihin erikoistunut, niin kuin arvata saattaa. Ja mulla on aika pitkä kokemus ikään kuin kentältä, eli tästä niin kuin asianajotoiminnasta ja työnantajapuolen edustajana toimin myöskin sitten oikeudenkäynneissä. Ja kun asianajotoimisto ollaan, vaikka siihen ennakointiin pyritään. Lisäksi on toinen jalka tuolla yliopiston puolella, eli teen tohtorin väitöskirjaa Lapin yliopistossa ja Helsingistä olen valmistunut oikeustieteiden maisteriksi. Valopartners asianajotoimistosta ihan lyhyesti, eli tosiaan ollaan tällainen, voisiko sanoa, moderni uuden ajan toimisto siinä mielessä, että ei tuijotella tiukasti niitä pykäliä, vaan meillä on tämän niin kuin juridiikan lisäksi vuorovaikutusviestintää hyvin paljon yhdistetään ja meillä on tosi tällainen käytännönläheinen ote tähän juridiikkaan, että ei tehdä silkkihansikkaat kädessä juridiikkaa, vaan panostetaan siihen, että se meidän antama neuvonta on semmoista ratkaisukeskeistä ja ymmärrettävää asiakkaalle. Työ- ja virkaoikeus on se meidän juttu, jonka lisäksi meillä on tosi vahvaa asiantuntemusta myöskin julkisista hankinnoista ja myöskin niin kuin julkisen puolen osaamista. Niin tästä niin kuin palvelussuhteisiin liittyvistä asioista ja ihan siitä prosessista myöskin, niin voisiko sanoa, että se on myöskin semmoinen erityispiirre meillä. Ja työoikeus, kun se on sopimusoikeutta sekin, niin sit myöskin avustetaan asiakkaita näissä sopimusoikeudellisissa kysymyksissä. Mennään asian pihviin, eli vähän siihen, että mistä me tänään puhutaan ja minkä takia se on tärkeää. Eli just se, että tarve tälle tietoiskulle tai idea tuli juurikin siitä, että on huomannut, että aika niin kuin isoissakin työnantajaorganisaatioissa niin saattaa olla, että nämä asiat on aika niin kuin, voisiko sanoa, huonostikin hoidettu siellä, joka on ollut aika yllättävää. Ja sitten kuitenkin, kun ne seuraukset voi olla aika rankat, eli ehkä ollaan mielletty myöskin tämä ikään kuin henkinen työsuojelu vähän niin kuin tällaiseksi vapaaehtoiseksi, pehmeäksi juridiikaksi, mitä se ei niin kuin missään tapauksessa ole. Että pahimmillaan siitä voi ihan häkki heilahtaa, jos näin voi sanoa. Eli se on rikosoikeudellisesti myöskin sanktioitu ja usein tulilinjalla on nimenomaan ne lähiesihenkilöt, minkä takia nimenomaan esihenkilöiden pitäisi olla tietoisia näistä omista vastuista ja velvoitteista, koska ne lähiesihenkilöt on usein just
se porukka, jolla on mahdollisuus vaikuttaa, jolla on mahdollisuus havaita näitä tällaisia asioita. Eli puhutaan tänään tämän niin kuin henkisen työsuojelun ylipäätänsä näistä työnantajavelvoitteista ja sen lisäksi puhutaan siitä pakollisesta dokumentaatiosta, joka voi tulla sit eteen vaikka sitä kautta, että entinen avi eli nykyinen lupa- ja valvontavirasto tekee tarkastuspyynnön ja teiltä täytyy löytyä työsuojeluun liittyvät tietyt pakolliset dokumentit. Teillä täytyy olla tehtynä vaarojen ja riskien arviointi, teillä täytyy olla työsuojelun toimintaohjelma, oli niin kuin minkä kokoisesta yrityksestä tahansa kysymys. Ja ehkä tähän niin kuin herätteleväksi nyt ensimmäiselle dialle niin juurikin se, että mitkä on semmoisia tyypillisiä syytteen perusteita. Sinänsä se niin kuin voi mennä sinne syyteharkintaan ja poliisille lupa- ja valvontaviraston kautta, eli entinen aluehallintovirasto, niin sitä kautta ei ole sinänsä pakollista, vaikka se on aika luonnollinen väylä sille valvontalain mukaan heidän täytyykin sitten tehdä se ilmoitus sinne poliisille tietyissä tapauksissa ja on velvollisuus siihen, katsotaan vähän sitä, että miten vältytään näiltä top 3 syytteen perusteilta tämän henkisen työsuojelun osalta. Yksi semmoinen niin kuin oma kokonaisuutensa on myöskin nämä häirintäasiat, eli se on ehkä semmoinen tyypillinen, että miten niin kuin asia saattaa edetä sinne esitutkinnan kautta sinne syyttäjän pöydälle, niin on just nämä niin kuin riskien ja vaarojen tekemättä jättäminen, esihenkilö häiritsee sitä alaista, tai sitten kun tämä häirintäasia on tullut tietoon, niin sitä on puutteellisesti selvitetty tai on kestänyt liian kauan, että siihen on reagoitu, niin nämä on ehkä sellaisia aika tyypillisiä perusteita näille. Kun me puhutaan tästä henkisestä työsuojelusta, niin mun mielestä sitä niin kuin käsitteenä ei voi kokonaan erottaa siitä ikään kuin fyysisestä työsuojelusta. Ja se on hyvä ikään kuin mieltääkin semmoisen kokonaisuutena, että aika usein se saattaa olla niin, että sitten nämä niin kuin henkisen työsuojelun puutteet aktualisoituu fyysisenä ikään kuin, että tapahtuu vaikka joku työtapaturma sen takia niin, että se työkuorma on liiallinen tai se niin kuin, työaikapaine on liiallinen, se on organisoitu huonosti se työ, niin se saattaa sitten ikään kuin näkyä myöskin siellä niin kuin fyysisen työturvallisuuden puolella, niin sen takia mun mielestä näitä ei pitäisi kokonaan myöskään ikään kuin erottaa toisistaan. Silloin kun me puhutaan tästä niin kuin henkisestä työsuojelusta, niin virheellisesti se niin kuin ehkä yhdistetään tällaisiin henkisiin ominaisuuksiin tai edellytyksiin ja ajatellaan siellä työnantajaorganisaatioissa, että eihän me näihin voida mitenkään vaikuttaa. Ja se on niin kuin vähän väärä lähestymistapa, että on hyvin paljon, voisi oikeastaan sanoa niin kuin suomeksi sanottuna, että nämä on tämmöisiä aika pitkälti myöskin organisaatiokulttuuriin sidonnaisia asioita siihen, että millä tavalla ohjausta annetaan, millä tavalla palautetta annetaan, miten sitä työtä järjestellään, miten sitä suunnitellaan, miten se esihenkilötyö ja johtaminen siellä paikallisesti tapahtuu. Tai siihen, että on vaikka epäselvät tehtävänkuvat ja ei olla oikein selvillä siitä, että mitä mun rooliin ja tehtäviin kuuluu ja mitä ei kuulu ja minkälaisia tavoitteita mulle on asetettu.
me puhutaan tällaisista psykososiaalisista kuormitustekijöistä, ne on niin kuin osa tätä henkistä työsuojelua, ja ne voi olla just näitä mun mainitsemia asioita, jotka aiheuttaa sitä haitallista kuormitusta. Ja hyvin pitkälti se katse tässäkin kohtaa niin kääntyy sen esihenkilötyön ja esihenkilöiden puoleen että liittyy just tähän työn järjestämiseen ja työn ikään kuin sisältöön ja sitten toisaalta myöskin semmoiseen työyhteisön sosiaaliseen toimivuuteen, niin esimerkiksi yksin työskentelyyn tai huonoon tiedonkulkuun tai puutteelliseen palautteenantoon tai tukeen, niin suomeksi sanottuna niin aika paljon tosiaan ikään kuin organisaatiokulttuurikysymys myöskin. Ja se niin kuin, mitä seurauksia näistä voisi organisaatioille olla ja minkä takia näitä asioiden pitäisi kiinnostaa organisaatioiden johtoa, niin se, että siitä voi tulla ihan tosiaan näitä niin kuin rikosoikeudellisia seuraamuksia, sakkoa tai vankeutta. Organisaatiolle voi tulla yhteisösakkoa, oliko maksimissaan 850 000 €. Ja totta kai tämmöistä niin kuin imagohaittaa tänä aikana, kun meillä on sosiaalinen media ja jodeli sun muut, niin tämä on niin kuin tosi vaarallinen asia myöskin sen ikään kuin työnantajan imagon kannalta. Ja lehdistöä usein sit kiinnostaa kyllä tietysti, että mitä suuremmasta työnantajasta on kysymys, niin kiinnostaa usein sit myöskin iltapäivälehtiä. Tässä on nämä ennakkokysymykset, jotka otin tähän alkuun. Ennakkokysymyksiä tuli tosi vähän, mutta tässä voisi ehkä sanoa niin, että laatu korvaa määrän. Eli aika vähän tuli, mutta hirveän hyviä kysymyksiä. Eli lyhyesti tässä vastaan näihin ja luen nämä läpi. Eli toivottiin konkreettisia vinkkejä siihen, että miten esihenkilöt saisivat ymmärtämään heidän vastuun tässä asiassa. Ja niin kuin sen vastuun siihen liittyen, että on semmoista ihan niin kuin jokapäiväistä työelämää, mistä tässä on kysymys. Ja esihenkilöt on tosiaan se ensisijainen myöskin vastuun kohde. Ja ehkä justiinsa sen niin kuin vastauksena tähän kysymykseen yksi, niin se, että sen tiedon jakaminen. Työnantajan vastuulla on varmistua siitä, että esihenkilöt ymmärtää sen oman vastuunsa ja myöskin seurata niin, että se sitten loppuviimein toteutuu siellä. Jos ei muuten kiinnosta, niin aika usein rupeaa kiinnostamaan. Olen huomannut, että siinä vaiheessa rupeaa kiinnostamaan, kun kerrotaan, että mitä tästä voi seurata. Eli yksittäinen esihenkilö on niin kuin hyvin tyypillistä, vaikka kun puhutaan työturvallisuusrikoksesta, niin on niin kuin tyypillistä kyllä niin, että sieltä voi niin kuin monelta eri organisaatiotasolta löytyy ikään kuin passitetaan syytettyjen penkille monelta eri organisaatiotasolta, mutta hyvin usein se kohdentuu nimenomaan siihen niin kuin työn johtoon, siihen niin kuin esihenkilöön sit kuitenkin loppuviimein. Eli niin kuin ehkä niin kuin, tätä voi käyttää ja olen huomannut, että on semmoinen niin kuin aika toimivakin, vaikka aika ehkä tämmöinen radikaali tapa, niin se, että selvennetään, että hei että sun niin kuin, sä voit olla henkilökohtaisesti sitten tästä vastuusta ja tämä on niin kuin sun vastuulla oleva asia. Tämä on rikosoikeudellisesti sanktioitua, niin usein silloin rupeaa sitten kiinnostamaan. Kysymys 2 oli, että henkistä taakkaa ja kärsimystä on täysin mahdoton mitata, siksi tämä alue antaa väärinkäytöksille mahdollisuuksia. Ihmiset myös kuormittuvat eri asioista. Jos on totuttu lepposaan työtahtiin ja tulee hetkellisesti työruuhkaa, niin joku on heti helisemässä. No meitä on moneen junaan, tunnistan kyllä tämän että niin kuin tyypillinen tilanne, että me saattaa olla ihan niin kuin
samassa positiossa työskenteleviä työntekijöitä, ja vaikka sinänsä se kuormitus on ihan täysin sama, niin se kuormittuneisuus voi olla eri. Ja näin tämä niin kuin juridiikka tässä vaan menee, että se on työnantajan vastuulla sitten niin kuin puuttuu näihin tilanteisiin, jos havaitaan, että työntekijä kuormittuu. Joskushan ne saattaa olla just sellaisia, että no itse asiassa tämä kolmas kysymys tässä, että mitäs jos se henkilö itse aiheuttaa tämän kuormittumisen omalla käytöksellään. Ja tällaiset asiat on siis aika niin kuin voisiko sanoa jopa, no ei nyt ehkä tyypillisiä, mutta aika usein saattaa tulla myös minun työpöydälleni, että saattaa olla, että se henkilö niin kuin just ei vaikka ota apua vastaan ja on niin kuin, haluaa pitää kaikki langat itse käsissään. Ja sitten käännytään mun puoleen, asiakkaat kääntyy, että mitä mä voin tehdä tässä tilanteessa, että tämä niin kuin menee ihan mahdottomaksi tämä esihenkilötyö ja johtaminen, kun ei se ota mitään apua vastaan. Se on niin kuin hyvin selkeä lähtökohta kuitenkin, että se on työnantajan vastuulla ja siitä voi tulla seurauksia, jos tähän ei puutu. Ja meillä on työturvallisuuslaissa se, että täytyy ottaa huomioon ne henkilökohtaiset edellytykset myöskin. Ja tällaisessa tilanteessa käytännössä niin sitä niin kuin työnjohto-oikeutta ehkä niin kuin sen kautta näihin tilanteisiin pääsee puuttumaan. Et se on niin kuin työnantajan vastuulla sitten esimerkiksi rajata sitä. Ja mun mielestä olisi ihan perustellut syyt rajata tällaisissa tilanteissa siitä, kun niin kuin kuitenkin työnjohto-oikeuteen kuuluu se, että työnantaja vastaa siitä työn jakamisesta ja ikään kuin, sen työn sisällöllisestä järjestämisestä, niin työnantaja sitten vaan tekee päätöksen työnjohto-oikeutensa perusteella, että nyt me jaetaan näitä tehtäviä muille. Tekee päätöksen siitä, että hei, sulla on vaikka ylityökielto, ihan niin kuin konkreettisesti, että sä et enää täällä niin kuin ilta-aikaa hikipäässä näitä töitä tee. Sitten lähdetään niin kuin katsoa sitä kuormitusta. Ja kyllähän niin kuin työterveyshuollon apua näissä tilanteissa oikeastaan niin kuin aina tarvitaan ja täytyy kääntyä sen työterveyshuollon puoleen. Ja se toimii myöskin työnantajan juridisena selkänojana näissä tilanteissa, että voidaan sitten näyttää, että on niin kuin käännytty työterveyshuollon asiantuntemuksen puoleen, että mitä me voidaan tehdä näissä tilanteissa. Ja ehkä semmoinen vinkki dokumentaation osalta, että sitten kannattaa tsekata myöskin, että jos pidetään kolmikantainen työterveysneuvottelu, että ne muistiot, että mitä sinne on kirjattu. Ja pyytää niitä muokkauksia ja muutoksia sinne, koska nämä dokumentit voisivat olla sellaisia, että löydätte ne edestänne. Se on niinku ehkä semmoinen ihan hyvä vinkki näissä tilanteissa, mutta käytännössä niin vastauksena tähän 2. ja 3. on se, että työnjohto-oikeuden perusteella on velvollisuus puuttua ja on myöskin mahdollisuus esimerkiksi tehdä niitä rajauksia silloin, kun se tapahtuu tällaisesta perustellusta syystä, niin siihen työaikaan voidaan nyt kun kesälomakausi on päällä, niin voidaan vaikka määrätä, että hei, että sä niin kuin pidät nyt vaikka, että sä saat oikeasti irtioton työstä, niin sä pidät pidemmän pätkän nyt vuosilomaa. Rajataan sitä, että ylitöitä ei saa nyt syntyä ja niin kuin kielletään se työn tekeminen. Että nämä on sellaisia konkreettisia esimerkkejä, mitä niin kuin työnantajapuoli sit voi tehdä ja mitä oikeastaan niin kuin täytyykin tehdä. Ja sitten kyllä niin kuin täytyy huomioida ne henkilökohtaiset edellytykset myöskin että kun meitä on moneen junaan ja osa sitten kuormittuu herkemmin, niin sitten täytyy myöskin reagoida siihen, että näin tämä juridiikka tässä menee. Miten luoda pakollinen dokumentaatio mikroyrityksissä, missä on töissä yksi tai muutama palkattu työntekijä? Tämäkin oli hirveän hyvä kysymys. No, mennään niihin tuossa tarkemmin. Se niin kuin dokumentaatio siis, sehän on hirveän tällainen niin kuin väliä ja ympäripyöreä se, että millä tavalla se käytännössä sitten laaditaan. Kun me mietitään vaikka vaaroja ja riskien arviointia,
Aika useinhan se tapahtuu sillä tavalla, että tehdään esimerkiksi joku tämmöinen kysely, että kyllähän meillä täytyy olla jotain tarttumapintaa siihen, niin että mistä me lähdetään liikkeelle, minkälaisia riskejä ja vaaroja se henkilöstö kokee. Tällaisessa se on aika niin kuin vapaamuotoista, että jos me puhutaan mikroyrityksestä, niin se voisi olla semmoista, että sit se oikeasti laaditaan niin kuin vähän niin kuin yhteistyössä tämän 1 tai 2 työntekijän kanssa ja niin kuin vuorovaikutuksessa ollaan sitten ja arvioidaan niitä vaaroja ja riskejä ja he niin kuin pääsee osallistumaan sitten sen tekemiseen myöskin niin käytännössä sillä tavalla. Ongelmahan on se, että esimerkiksi tämä niin kuin entinen avi, eli lupa- ja valvontavirasto nykyään, niin valvovana viranomaisena kyllä kiinnittää huomiota näihin asioihin, mutta ei sitten taas toisaalta kerro, että niin kuin, et miten. Ja se saattaa olla tällaisen niin kuin yksittäisen työnantajan aika hankala pohtia siellä, että millä tavalla me tämä niin kuin asia saatetaan vastaamaan sitä lain vähintään sitä niin kuin minimitasoa. Ja se voi olla joskus aika veteen piirretty viiva myöskin, eikä niin kuin, että kun se niin kuin lupa- ja valvontaviraston valvonta on semmoista jälkikäteistä valvontaa, että se ei kerro, että millä tavalla juuri teidän toimialalla laitatte tämän asian kondikseen, niin sitä se ei kerro. Niin se on ehkä vähän semmoinen ongelma. Mutta aika vastauksena 4. kysymykseen, niin aika vapaamuotoisesti olennaista on se, että siinä on niin kuin, varojen riskien arvioinnissa, työsuojelun toimintaohjelmassa, joka on nämä niin kuin tärkeimmät dokumentit, niin että siinä on nimenomaan kiinnitetty huomiota niihin juuri teidän työpaikan kaikkiin riski- ja vaaratekijöihin, huomioitu nämä psykososiaaliset kuormitustekijät, tehty yhteistyössä sen niin kuin, niiden työntekijöiden tai työntekijän kanssa. 5. kysymys. Mitä tehdä, jos johtavassa asemassa olevalla on tapana ottaa joku, jota hän kiusaa, eli ottaa silmätikukseen? Siis näihinkin tilanteisiin täytyy puuttua ja käytännössä siis voi olla, että vaikka niin kuin, että se on itse asiassa vaikka toimitusjohtaja, joka on se ikään kuin väitetty kiusaaja siellä työpaikalla, joka käyttäytyy epäasiallisesti, niin viime kädessä se olisi sitten hallituksen vastuulla puuttua näihin tilanteisiin. Ja aika helposti sitten, että jos näihin tilanteisiin ei puututa, niin sitten niin kuin puututaan ulkopuolelta, että sitten tulee niin kuin sitten avi tekee tai lupa- ja valvontavirasto tekee tarkastuksen, mutta käytännössä niin kyllä näihinkin tilanteisiin on velvollisuus puuttua ja käytännössä mun nähdäkseni se olisi hallitus, joka sitten tällaisessa tilanteessa puuttuisi. No, tätä käsiteltiinkin tässä, eli se niin kuin, miten te voitte sen ikään kuin sille niin kuin esihenkilöille, jotka ei välttämättä ole näistä asioista tietoisia, niin tällä pelottelutaktiikalla, eli se, että oikeasti että kerrotaan siitä, että hei, että se on nyt sun vastuulla ihan niin kuin henkilökohtaisestikin, että tässä on niin kuin, seurauksena voi olla ihan niin kuin sakkoa tai vankeutta. No harvemmin vankeutta näistä tulee, mutta niin kuin se on ihan henkilökohtainen vastuu, sit kun sitä delegoitu sitä vastuuta usein sit näille esihenkilöille, niin on niin kuin hyvä huomioida tämä asia. Ja sitten lisäksi voi yhteisösakko ja voi olla aika niin kuin merkittäväkin sit se yhteisösakko. On niin kuin hyvä ehkä sitten niin kuin näitä asioita selventää. Tosiaan kun me puhutaan näistä psykososiaalisista kuormitustekijöistä, ja siellähän siis työturvallisuuslaissa on ihan nimenomaisesti, että nämä täytyy myöskin ottaa huomioon, että siellä on se
niin kuin esimerkiksi vaarojen ja riskien arvioinnissa riitti-rimpsuja yhtenä kohtana, oliko se 4. kohta, siellä niin on nämä niin kuin psykososiaaliset kuormitustekijät. Eli työnantaja on niistä vastuussa ja ne täytyy kartoittaa ja huomioida myöskin. Oikeastaan me käytiin läpi tuossa alussa näitä, että mitä nämä käytännössä voi olla, niin voi olla näitä työn sisältöön liittyviä kuormitustekijöitä, työn järjestelyyn liittyviä kuormitustekijöitä ja suomeksi sanottuna nämä on niin kuin hyvin pitkälti semmoisia organisaatiokulttuurikysymyksiä ja esihenkilöjohtamiskysymyksiä, eli se niin, että oikeasti ollaan tietoisia siitä, että roolit, tai niin kuin, että esimerkiksi roolit on niin kuin selkeästi tuotu esille, tarjotaan sitä niin kuin ohjausta, annetaan sitä korjaavaa palautetta, puututaan tällaiseen niin kuin, tai tällaiseen niin kuin sosiaaliseen toimivuuteen liittyviin asioihin ja niin kuin huomioidaan se, että jos meillä on nyt vaikka niin kuin lisääntynyt paljon etätyöskentelyä, että minkälaisia esimerkiksi vaaroja ja riskejä siihen liittyy. Ja aika usein se on kyllä sellainen asia, että sit jos me lisätään vaikka etätyötä paljon, niin sit meillä on syytä myöskin päivittää se vaarojen ja riskien arviointi, koska se yksin työskentely tuo mukanaan kyllä sitten vähän niin kuin usein erityyppisiä vaaroja ja riskejä. Ja niin kuin vuorovaikutuskysymyksiä nämä on myöskin nämä työyhteisön sosiaaliseen toimivuuteen liittyvät kuormitustekijät. On vaikka niin kuin huono tiedonkulku siellä, niin tämän tyyppisistä asioista puhutaan, kun puhutaan psykososiaalisista kuormitustekijöistä. Voi olla, että se on kauhean pirstaleista se työ on niin kuin jatkuvia keskeytyksiä. Toisaalta ne voi olla myöskin jotain tällaisia työvälineisiin liittyviä asioita, että vaikka että meillä on niin kuin jotakin järjestelmiä tai softia käytössä ja niin kuin ne vaikka aina kaatuu ja niihin liittyy jotain ongelmia, niin toki ne voi olla myöskin tällaisia niin kuin kuormitustekijöitä myöskin silloin, kun me puhutaan näistä psykososiaalisista kuormitustekijöistä. Tämä on aika hyvä tapaus mun mielestä ottaa tämä korkeimman oikeuden tapaus tähän kohtaan, koska tämä selventää aika niin kuin hyvin sitä, mitä ei mielletä usein siellä työnantajapuolella se, että niin kuin, no, mä voin avata tätä tapausta. Tämä on aikaisemminkin ollut mulla esillä näissä tietoiskuissa, mutta siis tässä oli kysymyksessä valtioneuvoston controlleri ja valtion virkamiehelle, kun osaatte arvata niin, että on hirveän tärkeää se, että tiedetään ikään kuin, että mitä mun töihin kuuluu ja mitä ei kuulu, ja ehkä tämmöinen kyky sietää epävarmuutta niin on ehkä vähän matalampi, niin hänelle oli hirveän tärkeää tietää tasan tarkkaan, että mitä mun työtehtäviin kuuluu ja mitä mun työtehtäviin ei kuulu. Ja työnantaja tähän suhtautui ikään kuin vähän niin kuin olkia kohauttelemalla, ettei meillä nyt niin kuin muutkaan oikein niin tarkkaan tiedä, ja meillä on nyt tämä organisaatio-uudistus tässä nyt ollut käynnissä, ja tällä viikolla tehdään tällaisia juttuja, ensi viikolla tollaisia juttuja. Ja hän sitten kuormittu, tämä controller siitä niin paljon, niin että hän jäi sairauspoissaololle. Ja sairauspoissaololta tätä asiaa selvitettiin sillä tavalla, että tämä esihenkilö soitti esihenkilölle ja kysyi, että mitäs siellä niin kuin tapahtuu ja mikä niin kuin ongelma teillä on siellä. Ja esihenkilö sanoi, että kyllä se siitä tokenee, että ei meillä mitään ongelmaa ole ja ei muutkaan tästä aiheesta ole ikään kuin nillittänyt täällä.
Sitten se jäi siihen se niin kuin selvittely ja loppujen lopuksi hän sitten irtisanoutui ja hakeutui muualle töihin. Korkeimmassa oikeudessa oli varsinaisesti kysymys vahingonkorvausvelvollisuudesta tämän niin kuin työturvallisuuslain häirintäpykälän perusteella. Mutta tämä on oikeastaan niin kuin kaksiosainen ja tämä viesti teille tässä on kaksiosainen. Eli ensinnäkin se, että työturvallisuusrikos voi aktualisoitua myöskin tällaisissa tapauksissa, että jos henkilö tuo kuormittuneisuutensa esille ja sen niin, että hänellä on tarve saada, että hei, että niin kuin tässä tapauksessa nyt oli jo vaarantunut, kun hän kerran jäi sairauspoissaolollekin, niin vaarantaa hänen terveyden ja siinä kohtaa sitten työnantajan niin kuin selvitysvelvollisuudesta myöskin, että riittävää selvitystä ei ollut tämä niin kuin puhelinsoitto esihenkilöltä esihenkilölle, ja sitten se jäi se asian selvittäminen siihen, niin se ei ollut riittävää. Eli kun meille ei niin kuin kerrota, se on aika ongelmallista, kun meille ei kerrota lainsäädännössä sitä niin, että millä tavalla tämä niin kuin selvittäminen täytyy tapahtua, se oikeastaan oikeuskäytännön kautta, niin me päästään kiinni siihen. Niin ikään kuin hyvä huomioida se, että myöskin tämmöiset, niin kuin, että jos on niin kuin just näitä psykososiaalisia kuormitustekijöitä, niin että jos on niin kuin epäselvät tehtävänkuvat, epäselvät roolit ja henkilö siitä kuormittuu, niin se voi täyttää työturvallisuusrikoksen tunnusmerkistön. Eli niin kuin, ja sitten myöskin se selvittäminen, eli katsotaan tuossa muilla dioilla sitä vielä vähän tarkemmin, mutta että se selvitysvelvollisuus ja sen dokumentoiminen niin on niin kuin ihan olennaisen tärkeässä asemassa, että työnantaja voi osoittaa toimineensa asiassa sit lainmukaisesti. Tiedän, että siellä on muutamat kysymykset tullut. Huomasin aikaisempaa kysymystä, en ehtinyt lukea, mutta mä luen sen tässä tämän diaesityksen päätteeksi ja vastaan niihin. Tuon esitysmateriaalin osalta, niin kyllä saatte esitysmateriaalin. Sen voin sanoa jo nyt, kun tässä ehdin nähdä tuon kysymyksen. Tässä siis korkeimman oikeuden ratkaisussa lopputulos oli se, että vahingonkorvauksia, kaikki ei mennyt läpi, mutta osa niistä vahingonkorvauksista meni läpi ja katsottiin, että tämä tosiaan täytti työturvallisuus lain 28 pykälän tarkoittaman epäasiallisen kohtelun ja häirinnän tunnusmerkistön tämä työnantajan menettely tässä. Nämä henkilökohtaiset edellytykset, tämä on niin kuin aika hankala mieltää ja liittyy tavallaan myöskin tuohon korkeimman oikeuden aikaisempaan tapaukseen, mikä oli tässä aikaisemmalla dialla, mutta että velvollisuudet voi olla tosiaan erilaisia suhteessa ihan niin kuin samaa työtä tekeviin työntekijöihin. Ja osa on vähän niin kuin herkempää porukkaa ja osa niin kuin kestää erilaista niin kuin kuormitusta ja painetta, henkistä painetta paremmin kuin toiset. Ja työnantajan asiana on sitten ikään kuin ottaa nämä henkilökohtaiset edellytykset huomioon. Ei meillä tietenkään ole mitään semmoista kristallipalloa, että me päästään työntekijöiden pään sisälle, että miten nyt niin kuin työntekijät kokee jotkut tietyt asiat, mutta sitten siinä vaiheessa, milloin se toimintavelvollisuus viimeistään sit napsahtaa, on silloin, kun niin kuin tämä tulee työnantajan tietoon, että aiheuttaa kuormitusta, niin sitten täytyy toimia ja täytyy toimia nopeasti. Lupa- ja valvontaviraston suositus on 2 viikkoa siitä, kun tulee työnantajan tietoa, että pitäisi ryhtyä ikään kuin käynnistelemään sitä prosessia siellä. Ja sitten toki, niin kuin, että mitä tämä tarkoittaa, nämä henkilökohtaiset edellytykset, niin siis voi tarkoittaa vaikka sitä, että osalla on vaikka niin kuin, pidempi kokemus siitä niin kuin samasta työstä ja osa tulee ensimmäiseen kesätyöpaikkaansa tyyppisiä asioita, niin totta kai ne velvollisuudet on erilaisia suhteessa näihin niin kuin eri kokemuksen omaaviin työntekijöihin. Voi olla niin kuin aika tyypillinen tilanne, voi olla sellainen, että meillä on vaikka niin kuin joku tietty tiimi ja porukka ja siellä on vaikka tällaista aika niin kuin
rankkaa huumoria viljelty ja se on ollut ihan ok ja sen tiimin mielestä siellä on niin kuin hyvä meininki ja hurttia huumoria viljellään, mutta heti siinä kohtaa, kun sinne tiimiin tulee uusi työntekijä, joka kokee se epäasialliseksi, niin se raja menee siinä. Silloin se ei ole enää sallittu ja siihen täytyy myöskin työnantajan puuttua. No mennään tähän dokumentaatioon, joka on tosi tärkeä työnantajan kannalta ja työnantajan ikään kuin selkänoja näihin niin kuin tilanteisiin myöskin, että millä tavalla konkreettisesti me voidaan osoittaa, että me ollaan täytetty meidän työsuojeluvelvoitteet. Meillä on lupa- ja valvontavirasto tosiaan valvovana viranomaisena, eli entinen aluehallintovirasto. Tätä sääntelee oma lakinsa, työsuojeluvalvontalaki, voisiko sanoa näin niin kuin suoraan, että vaikka sen valvontalain mukaisesti niin kuin pitäisi olla tällainen niin kuin puolueeton toimija, objektiivinen, mutta käytännössä sitten on kyllä huomannut, että aika usein se, että jos niin kuin kysymys on vaikka niin vakavasta asiasta, että ollaan jo niin kuin tuomioistuimessa ja on niin kuin rikosprosessi käynnissä, niin kyllä jotenkin aika usein se saattaa kyllä kääntyä siihen suuntaan, että ajetaan sen ikään kuin syyttäjän asiaa, vaikka pitäisi olla semmoinen objektiivinen toimija tässä. Ja ei mielletä sitä myöskään siellä työnantajaorganisaatioissa, että se on hirveän tärkeää, että jos tulee tämmöinen työsuojelutarkastus, että tarkastatte sen dokumentaation siinä. Te otatte huomioon sen, että jos te vaikka selvitätte jotain häirintäasiaa, niin te otatte sen huomioon, että tämä niin kuin saattaa päätyä vaikka kirjalliseksi todistusaineistoksi myöhemmin ja miltä se käytännössä näyttää, että jos te teette vaikka jonkun sisäisen tutkinnan tämmöisistä niin kuin asioista, niin kiinnittäkää siihen niin kuin sisäiseen dokumentaatioon huomiota, kiinnittäkää huomiota siihen, että jos tehdään, että jos lupa- ja valvontavirasto tekee tällaisen työsuojelutarkastuksen ja sitten kun siitä laaditaan se niin kuin, tarkastuskertomus, niin lukekaa se huolellisesti läpi ja korjatkaa ja kommentoikaa sitä. Vähän tarkastajasta riippuu se, että ottaako ne vastaan minkälaisia kommentteja. Joka tapauksessa teillä on mahdollisuus tehdä siitä, siitä, että kun te saatte sen tarkastuskertomuksen, niin te voitte tehdä tällaisen muistutuksen tai hallintokantelun siitä. Mutta sillä voidaan vaikuttaa siihen, että siellä ei ole, että joskus saattaa olla tilanteet sellaisia, että saattaa olla jotain väärinymmärryksiä. Niin kyllä kannattaa olla niinku hereillä ja skarppina sit sen osalta niin, että oikeasti katsotaan, että onko se tarkastaja nyt ylipäätään sen tarkastuskertomuksen mukaisesti ymmärtänyt sen asian oikein. Onko jotain seikkoja, mitkä pitäisi tuoda sitten tietoon ja se niin kuin vuorovaikutus myöskin sen tarkastajan kanssa, että sille tarkastajalle voidaan soittaa ja niin kuin keskustella näistä asioista, selventää näitä asioita, niin sitä kannattaa myöskin käyttää hyödyksi. Jotkut tarkastajat sitten niin kuin suhtautuu, ei ehkä niin kuin vaikka itse en ymmärrä, että mikä siinä on taustalla, mutta ei välttämättä ota niitä kommentteja sit mukaan siihen ihan sillä tavalla, kun olisi hyvä ottaa. Suurin osa kyllä ottaa ja ne usein sit voidaan liittää siihen niin kuin tarkastuskertomuksen liitteeksi. Parhaimmassa tapauksessa täällä voidaan välttää niin kuin aivan turha esimerkiksi oikeudenkäynti tai prosessi, niin olkaa hereillä sit myöskin sen kanssa niin, että kaikki dokumentaatio, niin luette sen läpi ja kommentoitte sitä. Koska te saatatte myöskin sit löytää sen edestänne, että jos on joku tämmöinen niin kuin vakavakin tilanne, on se sitten vaikka henkisen työsuojelun osalta, että ollaan siellä niin kuin jo rikosprosessissa, niin jos te ette ole kommentoinut millään tavalla sitä tarkastuskertomusta, niin kyllä se usein sit toimii myöskin näyttönä, että olette ikään kuin hyväksynyt sit sen niin kuin asiantilan ja sitten myöskin valvova viranomainen siihen sitten vetoaa, vaikka pitäisi olla tosiaan puolueeton
näissä tilanteissa, niin aika niin kuin tavanomaista on sekin, että ei ole ollut kommentoitavaa sit tarkastuskertomukseen. No mennään tähän. Tämä on niin kuin ihan äärimmäisen tärkeä asia, ja tämä on niin kuin semmoinen asia, mitä ei ymmärretä siellä organisaatioissa, tämä vaarojen ja riskien arviointi. Se ei ole sama asia kuin tämä työterveyshuollon työpaikkaselvitys. Eli on niin kuin tosi isojakin organisaatioita, joissa ajatellaan, että kyllä meillähän on tämä homma hoidossa, koska meillä on, niin kuin, että työterveyshuolto on tehnyt sen työpaikkaselvityksen. Nämä on eri tarkoitus ja nämä on niin kuin eri tahot, jotka tekevät vaaroja ja riskien arvioinnin ja tämän niin kuin työpaikkaselvityksen. Eli työterveyshuollon vastuulla on tehdä tämä työpaikkaselvitys ja vaarojen ja riskien arviointi on työnantajan vastuulla. Ja voisi sanoa, että tämä on oikeastaan niin kuin kaikkein tärkein niin kuin velvoite tai tällainen niin kuin, että oikeastaan kaikki teidän työsuojelutoiminta siellä, niin se niin kuin rakentuu tämän vaarojen ja riskien arvioinnin varaan. Eli kun teillä täytyy olla ikään kuin käsitys siitä, ja laki edellyttää sitä, että teillä on käsitys sen teidän toimialan ja teidän työn vaaroista ja riskeistä, niin täytyy teiltä löytyä tämän niin kuin työpaikkaselvityksen lisäksi tämä vaarojen ja riskien arviointidokumentti. Sinänsä se kirjallinen muoto ei ole, että laki ei sitä edellytä, mutta kyllä käytännössä niin ehdottomasti, että te voitte osoittaa sen, niin se kannattaa olla kirjallisessa muodossa tehtynä. Ja siinä täytyy olla huomioituna kaikki ne teidän työpaikan vaaratekijät ja täytyy ottaa myöskin nämä psykososiaaliset kuormitustekijät huomioon tässä vaarojen arvioinnissa. Meillähän on, siis hirveän paljonhan se riippuu siitä työstä, että mistä toimialasta on kysymys. Eikä voi ajatella sillä tavalla niin yksioikoisesti, että esimerkiksi kun tuli kysymys tästä niin kuin tämmöisistä mikroyrityksistä, niin voi olla, että on pieni työpaikka, mutta silti ne vaarat, että ei se niin kuin korreloi myöskään se työpaikan koko sen niin kuin kanssa, että tämän niin kuin vaarojen ja riskien kanssa välttämättä. Eli kyllä täytyy ottaa ja huomioida kaikki vaarat ja riskit ja psykososiaaliset kuormitustekijät. Mutta käytännössä kun me mietitään tätä vaarojen ja riskien arviointia, niin jos on vähän niin kuin, että ei ole kysymys ihan pienestä työpaikasta, niin kyllä se niin kuin lähtee liikkeelle, että me lähdetään kartoittamaan kyselyllä, monipuolisella kyselyllä sitä niin kuin sen työpaikan vaaroja ja riskejä. Ja sitten myöskin ne psykososiaaliset kuormitustekijät, että kun se on siellä nimenomaisesti mainittuna työturvallisuuslain siellä niin kuin tässä vaarojen arvioinnin listauksessa, niin nekin täytyy ottaa siinä huomioon. Ja ehkä aika usein se on se niin kuin tilanne, se näyttäytyy vähän hassuna, että jos työpaikalla on tehty tämmöinen vaarojen ja riskien arviointi, niin sitten siinä on ruksitettu, että se on niin kuin aika lailla voisi sanoa niin kuin, läpinäkyvää ja niin kuin haiskahtavaa sit sellainen, että jos on vaarojen ja riskien arviointi ja sitten se niin kuin kaikki on ruksitettu sillä tavalla, että meillä mitään ole, että ollaan tehty vaarojen ja riskien arviointia ja kaikki on niin täysin kunnossa ja hoidossa, niin hyvin harvoin se niin kuin oikea työelämä on sellaista. Ja laki ei edellytä sitä niin, että kaikkia vaaroja ja riskejä, että ne olisi kaikki poistettu, vaan että ne on niin kuin huomioitu, että tällaisia vaaroja ja riskejä meidän niin kuin toimialaan ja tehtävään työhön liittyy. Ja sitten jos emme voida niitä kokonaan poistaa, niin sitten me niin kuin pyritään rajoittamaan sitä ja seurataan sitä tilannetta järjestelmällisesti siellä työpaikalla. Ja
Ja sitten ehkä sellaisia, niin kuin, että mitä muuta voi hyödyntää käytännössä tässä vaarojen ja riskien arvioinnissa. No se työpaikkaselvitys kyllä toimii siinä ihan hyvänä pohjana, mutta se ei ole sama asia. Eli työterveyshuollon työpaikkaselvitys, sitten saattaa olla jotain niin kuin, no, kyselyt, hyvä keino. Saattaa olla jotain niin kuin kehityskeskusteluiden muistioita, tilastoja jostain niin kuin häirintäasioista, tämän tyyppisiä asioita, niin me voidaan käyttää siinä ikään kuin arvioinnin pohjana. Me päästään kiinni aidosti niihin työpaikan vaaroihin ja riskeihin. Sen jälkeen, kun meillä on kunnossa vaarojen ja riskien arviointi, ja vielä, niin kuin, että jos ei omasta organisaatiosta löydy sitä asiantuntemusta näihin, niin siellä laissa on, että täytyy sit käyttää asiantuntijaa näissä. Ja se on niin kuin työnantajan vastuulla niin, että se on riittävästi selvitetty. Tämä työsuojelun toimintaohjelma, niin se tehdään sitten vaarojen ja riskien selvittämisen jälkeen. Eli se on niin kuin käytännössä tämmöinen ohjaava dokumentti, käytännön työkalu, tämä työsuojelun toimintaohjelma. Eli se on semmoinen työkalu, millä me päästään kiinni siihen, että millä tavalla me edistetään näitä asioita ja ylläpidetään sitä työntekijöiden työkykyä. Ja pohjana toimii sitten tämä vaarojen ja riskien arviointi käytännössä. Se, mitä niin kuin usein ehkä käytännössä semmoinen stiplu näissä työsuojelun toimintaohjelmissa on se, että ne on tällaisia niin kuin liian yleispiirteisiä. Siinä täytyy olla nämä niin kuin vastuut selkeästi määriteltynä sen niin kuin sisältö on usein sellainen, kun mä mietin näitä, että me ollaan oltu mukana ohjeistamassa myöskin asiakasorganisaatioita näissä, niin käytännössä siinä niin kuin kuvataan ne työpaikan työsuojeluvastuut ja velvoitteet ja kerrotaan, että miten se yhteistoiminta näissä työsuojeluasioissa on järjestetty ja minkälainen työterveyshuolto teillä on ja mitä ne kehittämistarpeet on, mitä ne seurantakohteet on. Ja sitten myöskin se, että että oikeasti se, että kenen vastuulle, että me vastuutetaan siinä, että kenen työpöydälle ja vastuulle mikäkin asia siellä kuuluu ja että sitä seurataan myöskin, määritellään niin kuin ajat ja prioriteettijärjestykset näille niin kuin vaarojen ja riskien poistamiselle ja taho, joka siitä vastaa, eli ne vastuuhenkilöt, niin ne on ehkä semmoisia olennaisia, voisiko sanoa, otsikoita näissä asioissa. Sitten mennään tähän häirintään, joka on tämän niin kuin henkisen työsuojelun osalta niin tällainen hyvin tyypillinen tilanne ja semmoinen, mikä mun työpöydälle usein sitten tällaiset prosessit päätyy ikään kuin, että me arvioidaan juridisena asiantuntijana sitä, että täyttyykö ikään kuin työturvallisuuslain 28 pykälän mukainen epäasiallisen kohtelun ja häirinnän tunnusmerkistö. Harvoin työnantajassa on semmoista osaamista, että niin kuin osaisi ikään kuin juridiselta kannalta arvioida sitä asiaa, että täyttyykö tässä tilanteessa häirinnän tunnusmerkistö. Hankalaksi tekee se, että meillä ei oikein ole lainsäädännössä annettu kättä pidempää sen osalta, että käytännössä minkälaisissa tilanteissa kyse on ihan niin kuin työturvallisuuslain 28 pykälän tarkoittamasta häirinnästä ja epäasiallisesta kohtelusta. Ja aika pitkälti oikeuskäytännössä sitten tätä linjaa on vedetty. Eli on tiettyjä kriteereitä sille juridiselle arvioinnille. Edellytetään sitä, että usein just se, että kyse ei ole mistään yksittäisestä epäasiallisesta kommentista tai hermojen menettämisestä
että se on aika semmoinen niin kuin jatkuva asiantila. Ja se, että se voi aiheuttaa terveyden menettämisen vaaraa. No, jos on seksuaalisesta häirinnästä esimerkiksi kysymys, niin ei edellytetä silloin sitä, että se on tämmöinen jatkuva asiantila. Ehkä aikaisemmin semmoinen niin kuin konkreettinen kriteeri, minkä mä haluan tästä nostaa esille, on se, että aikaisemmin ehkä ajateltiin sillä tavalla, että jos mä nyt itse koen, että on häirintää, niin sit mua on häiritty. Niin ei oikeastaan asiaa ei arvioida sillä tavalla. Meillä tuli korkeimman oikeuden ratkaisu, joka sitä selvensi sitä asiantilaa sen osalta niin, että kysymys ei voi olla niin kuin tämmöisestä niin kuin subjektiivisesta kokemuksesta, vaan objektiivisesta arvioinnista sen osalta, että voiko nyt näin niin kuin yleisesti ottaen tällaisesta käyttäytymisestä seurata esimerkiksi terveyden menettämisen vaara, niin sitä arvioidaan. Ohjeistukset tämänkin osalta on aika tärkeät, että vaikka ei ole pakollinen asiakirja sinänsä, mutta just se, että työntekijät tietää vähän niin kuin sitä, että mikä ylipäätänsä on häirintää. Että normaalit työnjohdolliset toimet, vaikka niin kuin suorituksen arviointi tai varoituksen antaminen tai ohjaaminen kolmikantaiseen työterveysneuvotteluun, vaikka työntekijä voi kokea ne jotenkin ikävänä, niin tämä on, silloin kun sillä on perusteltu syy, niin ei ole häirintää, niin ehkä tätäkin on syytä selventää niissä ohjeistuksissa. Ja tosiaan niin kuin mä sanoin tästä niin kuin syytteen perusteista tuossa alussa, niin se on niin kuin, tähän dokumentaatioon täytyy kiinnittää huomiota siihen, että näihin tilanteisiin puututaan ripeästi. Ja käytännön keino sille, että voitte näyttää, että olette puuttunut ja tehnyt tarvittavat toimenpiteet, on se kirjallinen dokumentaatio, joka on ihan mittaamattoman arvokasta näissä oikeudenkäynneissä. Että pystytte näyttämään sen, että asia on selvitetty objektiiviselta kannalta ja täytyy myöskin antaa sille syytetylle mahdollisuus puolustautua näitä väitteitä niin kuin kohtaan. Ehkä semmoinen yleinen stiplu tässä kohtaa on se, että tästä niin kuin pelästytään, tästä että tulee tällainen niin kuin tilanne ikään kuin syliin siellä työpaikalla ja sitten heti tehdään jotain ja soitetaan sovittelija. Tämä on väärä tapa toimia, koska kaikkiin tilanteisiin se sovittelu ei sovi. Ensin teidän täytyy, ja teillä on velvollisuus työnantajana selvittää se ja tulla johonkin lopputulokseen siitä, että mistä tässä on kysymys, onko häirintää tapahtunut vai ei. Vaikkei kyse olisi työturvallisuuslain 28 pykälän tarkoittamasta häirinnästä, niin kyse voi olla kuitenkin semmoisesta ikään kuin huonosta työkäyttäytymisestä, johon työnantajan kannattaa ja täytyy puuttua. Ja tässä on nyt tämmöinen, voisiko sanoa, prosessikaavio tästä prosessista. Eli ihan niin kuin se ehkä vinkkinä, että kun tämä tulee tämmöinen asia tietoon, niin kannattaa lähettää vaikka ihan niin kuin mahdollisimman ripeästi, ikään kuin kirjata se asia ja lähettää vaikka sähköposti siitä, että hei, että niin kuin kummallekin osapuolelle, että tällainen asia on tullut tietoon ja me tullaan reagoimaan tähän ja niin kuin kuulemaan osapuolia. Ja sitten laaditaan pöytäkirjat siitä kuulemisesta ja jotta voidaan ikään kuin todentaa, joskus näitä nauhoitetaankin, että voidaan todentaa se, että mitä on keskusteltu ja että työnantaja on siihen puuttunut ja selvittänyt tätä asiaa. Ja sitten sen jälkeen täytyy tulla johonkin, että se ei voi ikään kuin jäädä ilmaan se asia, että täytyy tulla johonkin perusteltuun lopputulokseen sen osalta, että onko sitä häirintää tapahtunut vai eikö sitä häirintää ole tapahtunut. Ja vasta sen jälkeen esimerkiksi sovittelija tai vasta sen jälkeen varoitus tyyppisesti. Eli sitten ne toimenpiteet on niin kuin hyvä
pitää se järjestys ja askelmerkit tässä selkeänä, että miten näihin asioihin reagoidaan ja ei niin kuin hätiköidä näiden kanssa, että heti kutsutaan joku sovittelija. Se on aika epäreilu tilanne, että jos siinä on jotain vakavaa häirintää tapahtunut, niin että niin kuin kiusaamista kokenut henkilö joutuu ikään kuin sovittelemaan sitä sen kiusaajan kanssa, niin se ei ole semmoinen niin kuin järkevä lähtökohta. Ja sitten sitä täytyy myöskin seurata. Se on ehkä niin kuin, tämä häntä on sellainen, joka aika usein sitten ehkä unohtuu tässä. Et sit niin kuin, kun nämä on hirveän raskaita ja ikäviä prosesseja ja on huomannut, että työnantajalla ei sitä osaamista näihin OHR:lläkään ei ole osaltaan johtuen varmaan siitä, että on niin kuin epäselvää tämä lainsäädäntö. No meillä tulee monesta eri laista, tulee yhdenvertaisuuslaista, tasa-arvolaista, työturvallisuuslaista, kaikissa puhutaan häirinnästä, niin se on aika niin kuin sekava kuvio ja niin kuin tämä juridiikka tämän osalta, niin ihan niin kuin ymmärrettävää, että saatetaan olla vähän sekaisin sen osalta, että miten näihin tilanteisiin nyt reagoidaan. Ja kukaan ja missään normissa ei kerrota sitä, että miten se selvitysprosessi käytännössä pitäisi hoitaa. Sitten annetaan se tieto osapuolille siitä, että mihin siinä selvityksessä on sitten lopulta päätetty ja työnantaja sitten tekee ne toimenpiteet käytännössä sen jälkeen. Me ollaan tehty, niin kuin tuotettu tällaisia, joko ollaan hoidettu sitä niin kuin itse kuulemisprosessia ikään kuin ulkopuolisen asiantuntijana yhteistyössä sitten työnantajan kanssa ja sitten tehty semmoinen juridinen arvio siitä, että miten juridisesti tätä asiaa näiden esille tulleiden seikkojen ja kirjallisen dokumentaation osalta, todistusaineiston osalta niin tulisi arvioida ja annetaan suosituksia. Se vastuu säilyy aina työnantajalla, että vaikka kuinka näissä tilanteissa ja usein on niin kuin tarpeen kääntyä myös työterveyshuollon puoleen ja ehkä käyttää ulkopuolista asiantuntijaa, jos ei osaaminen riitä, niin silti se kannattaa sit pitää mielessä, että vastuu säilyy siitä huolimatta työnantajalla. Ja sitten se seurantapalaveri, sekin on hyvä dokumentoida, että sitä asiaa ei ole ikään kuin jätetty siihen, vaan myöskin kun on niin kuin velvollisuus sit seurata, että ne on ollut myöskin vaikuttavia ne toimenpiteet, johon on niin kuin ryhdytty, niin se on niin kuin hyvä huomioida, että se tulee sitten, ei unohdeta ikään kuin sitä niin kuin häntää siellä. Näin, nyt mä katson nämä kysymykset täältä, eli nyt on muutama minuutti aikaa käsitellä vielä näitä. Ennakkokysymykset tuli käsiteltyä, eli missä kohtaa voidaan todeta, että henkilö ei suoriudu työstään, jos työtehtävää joudutaan rajusti rajaamaan, työtehtäviä siirtämään toiselle kuormituksen poistamiseksi. Joo. Tässä ehkä täytyy niin kuin muistaa se ja nostaa esille se, että työnantajalla on kuitenkin vastuu myös niiden muidenkin työntekijöiden ikään kuin kuormituksesta ja työturvallisuudesta, ja sekin täytyy huomioida. Että ei nyt niin kuin, että rajansa tälläkin on, että tapauksesta riippuen en nyt osaa suoraan sanoa, että missä se niin kuin, eikä ole niin kuin mahdollistakaan antaa semmoista kasuistista niin kuin, että kaikissa tilanteissa se menee tässä, vaan vähän niin kuin tilanteesta riippuen, että ei myöskään niin kuin voida ikään kuin mennä ojasta allikkoon sen kanssa, että puututaan jonkun yksittäisen työntekijän kuormitukseen ja sitten se johtaa siihen, että itse asiassa koko tiimi on aivan niin kuin todella kuormittunut ja koko tiimin työturvallisuus on vaarantunut, niin kyllähän se on huomioitava. Ehkä olennaista on sitten se, että kun näistä käydään sitä kolmikantaista työterveysneuvottelusta ja keskustelua, että huolehditte siitä, että se on niin kuin se näkökulma myöskin on dokumentoituna sinne muistioon sen osalta, että sen kolmikantaisen työterveysneuvottelun muistio on oikein sen osalta, että työnantajalla on vastuu myös muista työntekijöistä ja on vaikka tullut esille se, että muut kuormittuu tästä tarpeettomasti, että ei ole enää kohtuullista
tehdä näitä niin kuin toimenpiteitä, että tätä ja tätä ollaan jo tehty. Ja sekin on niin kuin hyvä työnantajan oikeusturvan kannalta tulla dokumentoituna selkeästi esille siitä muistiosta. Ja työterveyslääkäreitä on aika moneen junaan tämän osalta, että osa ei ole niin kuin laiskoja kirjaa yhden rivin ja osa kirjoittelee sinne aika niin kuin pitkiä pätkiä, että on niin kuin eroja tässäkin. Tärkeää on, että vaarojen arviointi on tehty ennen työpaikkaselvityskäyntiä, jotta työterveyshuolto voi ottaa huomioon tunnistetut vaarat ja riskien suuruus. Joo, aina tilanne ei ole niin kuin se. Ja aika usein se itse asiassa on se, että se työpaikkaselvitys on tehty mun kokemuksen mukaan ennen sitä, kun se vaarojen arviointi tehdään. Mutta hyvähän, ja siis työterveyshuollon täytyy olla ihan lain mukaan perillä työpaikasta ja työpaikan olosuhteista. Ja sen vuorovaikutuksen täytyy kyllä näiden asioiden osalta sit myöskin pelata. Ja työterveyshuolto on se asiantuntija niin kuin sen osalta, sen niin kuin kuormituksen ja niiden toimenpiteiden osalta sit käytännössä. Häirintään liittyen, että mitä jos työntekijä, joka todennettavasti häiritsee ja kiusaa muita työntekijöitä, mutta näiden kaikkien työntekijöiden esihenkilö ei saa toimitusjohtajalta lupaa antaa häirikölle varoitusta tai keskustella edes rakentavasti asiasta. On toimitusjohtajan lellikki. Tässä tilanteessa vaikeaa viedä asiaa hallitukselle, kun hallituksessa on vain toimitusjohtaja ja hänen kaverinsa. Että miten esihenkilö voi toimia. No käytännössä tässä niin kuin esimerkkitilanteessa, niin jotta se esihenkilö on täyttänyt ne omat velvoitteensa, niin kuin, täytyy viedä se asia, niin kuin tässä esimerkissä on tehty, että täytyy viedä se asia semmoiselle taholle, kenellä on mahdollisuus puuttua ja tehdä se ratkaisu. Ja ehkä sen niin kuin esihenkilön oman oikeusturvan kannalta suosittelisin sitä niin, että se myös dokumentoidaan, että hei, mä oon nostanut tämän asian esille. Ja ei siitä silloin voi tulla sille yksittäiselle esihenkilölle mitään negatiivisia vaikutuksia. Mutta dokumentointi tässäkin kohtaa. Ja sitten kyllä mä niinku toisin esille toimitusjohtajalle myöskin sen, että on niinku loppuviimein johdon vastuulla. Tästä voi seurata rikosoikeudellinen vastuu näihin tilanteisiin. Täytyy puuttua lain mukaan ja tästä on pakollista lainsäädäntöä. Ja sitten myöskin se, että tämä on just osa sitä vastuullista kulttuuria. Että me toimitaan myös hankalissa tilanteissa, toimitaan sellaisissa tilanteissa tasapuolisesti, että se kiusaaja on se niin kuin toimitusjohtajan lellikki, se niin kuin kiusaaja, häiritsijä on se, joka tuo taloon eniten rahaa. Niin tämähän on semmoinen niin kuin oikeasti kunnon ikään kuin tulitesti sille, että miten me organisaationa toimitaan ja minkälaista kulttuuria me näiden osalta halutaan viedä eteenpäin. Ja oikein toimiminen ja vastuullisuus, niin se voi olla epämukavaa ja se usein tuntuu epämukavalta. Mutta ehkä nämä on justiinsa niitä koetin kiviä organisaatioille tällaiset tilanteet ja se kannattaa tuoda toimitusjohtajan tietoon myöskin selkeästi. Näin. Ja mielelläni verkostoidun LinkedInissä, jos näistä asioista tulee kysyttävää ihan ilman mitään sitoumuksia, voidaan keskustella. Voitte laittaa sähköpostia, varatkaa alkukartoitus www.valopartners.fi, niin voidaan katsoa sitä teidän käsillä olevaa tilannetta siellä tarkemmin. Kiitos paljon, että otitte tämän ajan aamusta tälle tietoiskulle.